Nokian raskaat renkaat on ehdottomasti edelläkävijä suomalainen innovatiivinen yhtiö, joka tekee maailman tällä hetkellä vahvimpia metsäkonerenkaita. Maailman vahvin metsäkonerengas tarkoittaa meidän asiakkaalle urakoitsijoille sitä, että esimerkiksi tällä tukevalla Forest King nokialaisella voi tuoda peräti 4 kuution kuorman lisää sieltä metsästä. Käyttövarmuus tarkoittaa sitä, että suomalainen tai jonkun muun maan urakoitsija voi olla varma siitä, että saa turvallisesti ja sovitussa ajassa kuormansa sieltä metsästä reittien varrelle. Ja se on kaikki rahaa, se on puhtaasti euroja. Eli ei tule keskeytyksiä työhön. Toinen tietysti, mistä ei ollut vielä puhetta, niin renkaan rakenteella voidaan vaikuttaa polttoainetalouteen ja tehdä merkittäviä säästöillä oikeilla rengasvalinnoilla. Ja me autetaan yrittäjää löytämään aina se oikea ratkaisu sitten, millä tehdä niitä säästöjä ja varmoja käyttötunteja. Uusin lanseeraamamme tuote on 710/45 26-puolikas Forest King. Tällä tuotteella saavutetaan 6 paarin käyttöpaineella 8000 kilon kantavuus, kun 20 PR:llä vastaava kantavuus on 6900 kiloa. 1100 kiloa vastaa noin yhtä kuutio ja kuormapäässä käytetään 4 rengasta, jolloin käytännössä näillä tuotteilla kuorman päässä saadaan 4 mottia enemmän puuta kuljetettua. Me käytetään paljon tämmöistä lausetta kuin Trust the Natives, ja se tarkoittaa sitä, että Nokian raskaat renkaat tietää erityisesti pohjoiset olosuhteet. Ja silloin voitaisiin puhua varmasti maailman vaativimmista olosuhteista. Lämpötilavaihtelut on valtavat. Me osataan ja löydetään oikeat asiat, millä saadaan kestäviä ja toimivia metsäkonerenkaita myös tänne pohjoiselle alueelle. Nokian raskaiden renkaiden metsäkonerenkaista voidaan sanoa, että meidän renkaat ovat kuin kotonaan metsässä, tai vielä suomalainen voisi sanoa, että ne ovat kuin mökillä meidän renkaat.